vasen helppo, 8. Huomio, pikkunyppy, 2, pitkä oikee, K, toistan, pitkä oikee, K, 3. Pitkä vasen nopee. Toistan, pitkä vasen nopee, 2. Oikee täys. 4. Vasen täys yli. Ja oikee helppo ylös. 5. Kovempaa sisäävä, oikee helppo. 3. Oikee eri. 50. Suora. Vasen nopee, älä pyöree. Toista, vasen nopee, älä pyöree.